Ja kuvaa tulee. Nyt hyvät kansalaiset, kaikki somen katsojat, nyt on Paten minihifi 300 euron paketti muutamat kappaleet. Mutta ongelmana on nyt semmonen, nämä on tämmöisiä merkkejä kuin Sony ja Philips, ei kun toi Sony ja Philips. Niin, kysymys kuuluu, mistä ihmeestä saa tämmötteitä liittimiä? Ja toisessa on tämmötteitä. Hyviä autotallivehkeitä, jaksaa jopa 6,5 tuumasta meininkiä. Ihan ok, 42 wattia lähtee per kanava, jostakin lähtee vähän enemmän ja 100 wattia. Ja per suppari lähtee ynnä muuta kaikkea. Olen valmis maksamaan 30 euroa näistä kaikista liittimistä. Niistä ei tarvi olla kuin vaikka 5 senttiä johdonpätkiä, kunhan liittimet löytyisi, tai katinattavia liittimiä. Auttakaa! Täällä on optisia lähtöjä ja kaikkea hienoa. Tingentangereita. Kaiken maailman juttuja. Skarttia ja sitten tosta saa kans kuvaa TVC. Monitori outti ja tämmöteitä. Tää on ihan paska, tää on ihan semmonen 28 wattia autolimankka. Nää näin on kahdella tekee jotakin. Otetaan lahjoituksia vastaan ja tämmöteitä. Taikka uutenakin, jos osaa etsiä. Kyllä mä oon etsinyt pari kolme päivää, ei löydy mistään. Maahan tuolta varmaan löytyy ne muuta kaikkea. Jotta tämä video emme pidemmäksi pidetään ytimekkäänä ja lyhyenä ja mistä tämmösiä liittimiä saa hommattua. Tommosia ja tommoteita. Oi kertokaa, mistä saa. Linkit ja kaikki otetaan vastaan. Ei mulla taas muuta. Hyvää viikonloppua.